Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa sunnuntai päivää. Eli salireeni on takana päin ja voi sanoa nyt teille kaikille, joilla joskus on huono päivä. Niin mä rupesin reenaa, mulla oli penkkipäivä. Polvee sattu, tossa kun menin kuntosalille, niin otti pelkät portaat jo nipisti polvesta. Sen lisäksi mulla oli olkapää oikein, niin jomotti. Ja lisäksi sitten kun mä tein, rupesin lämmittämään niin ja rupesin huimaamaan, että kolme kivaa asiaa, mutta sieltä runnottiin menemään ja kumilanka tai katapultti sai kyytiä. Eli tota noin, niin, joo, yllättävän hyvin se reeni siihen nähden meni, mitä oli odotukset. Mä ajattelin, että tästä ei kyllä nyt tule yhtään mitään, mutta... No en mä tiedä, tuliko siitä yhtään mitään, mutta tota noin, niin, Sitten mä aloin sitten ja salalla kilolla, no eikä tietysti lämmittelin tangolla ja 60. Sitten tein satasella vitosen, 123, 131, 141, 145 ykkönen ja kaikki meni siis ihan ok, ei mitään, no problemos not at all. Ja sit mä laitoin 155 ja pakkotoistona ja sitten vielä 160 pakkotoistona. Eli nekin meni suhkot hyvin eli ja sit loppuu vielä jo kymppisatasella tota noin niin. Loppu ja sitten mä teen vielä pohkeita vähän aikaa. No neljä sarjaa pohkeita. Eli periaatteessa alkuodotukseen nähden reeni meni ihan kivasti ja tota, nyt oikeastaan aika hyvä viili, kiva lähteä katsoa englannin jalkapallo. Eli päivähän on liki täydellinen, mutta joo, joskus vaan tuntuu, että ei tästä tule mitään, mutta sitten vaan kun rupeaa tekemään, niin se sitten taipuu ja tota. Tota, tota hyvät mä sain tänään tehtyä, kun mulla oli ajatuksena tänään penkki. Niin tulokset olivat sinänsä ihan kohtuullisia tässä tilanteessa. Eli kiitos tästä. <coughs>